Hei ja tervetuloa tähän webinaarin hallitusten digitaalisten valmiuksien kehittämisestä. Minä olen Janne Ohtonen ja toimin Bislog Oyn toimitusjohtajana. Tänään juttelemme, miksi hallituksen digikyvykkyyksien kehittäminen on avain menestykseen nykypäivän jatkuvasti muuttuvassa toimintaympäristössä. Lisäksi tulemme käymään läpi strategioita, johtamista, analyysiä sekä teknologiaa, jotka tukevat hallituksen kykyä toimia tehokkaasti digitaalisessa maailmassa. Yrityksenä Bislog, joka muuten tulee sanoista Business Logic, on erikoistunut tarjoamaan neuvontapalveluita hallitusten digitaalisten valmiuksien kehittämiseen. Me tuemme yritysten menestystä yli 20 vuoden kokemuksella ja hyödynnämme kansainvälistä kokemustamme johtamisesta, hallitustyöskentelystä sekä liikkeenjohdon konsultoinnista useilta eri toimialoilta. Tavoitteena meillä on palvella kaikenkokoisia yrityksiä, tarjota räätälöityjä ratkaisuja kunkin omiin tarpeisiin. Kerron vielä lyhyesti omasta taustastani ennen kuin menemme webinaarin varsinaiseen asiaan digihallituksista. Minä olen monipuolinen ja kansainvälisesti kokenut johtaja, jolla on vahva tausta yritysjohtamisessa sekä konsultoinnissa. Koulutukselta minä olen tohtori Turun kauppakorkeasta ja töitä tuli aloitettua tekemään jo nuorena, joten kokemusta on kertynyt yli 20 vuotta. Kirjakaupoista löytyy myös useampi tietokirja, joita on tullut kirjoitettua. Tavoitteena minulla on tuoda teidän hallitukseen arvokasta strategista näkemystä ja kykyä hahmottaa kokonaisuuksia myös teknologian valossa. Ota yhteyttä minun linkkarissa, jotta pystymme tutustumaan paremmin toisiimme. Linkki siihen löytyy ruudulla olevassa QR-koodissa. Meillä on tullut vuosien varrella neuvottua melko monia yrityksiä hallitusten digikyvykkyyksien kehittämisessä. Meidän asiantuntemusta ovat hyödyntäneet niin matkailualan, media-alan HR-palveluiden kuin IT-yritystenkin hallitukset. Projektien laajuus on toki vaihdellut pienistä valmennuksista aina syvällisiin kokonaisanalyyseihin sekä laajojen muutosohjelmien toteuttamiseen asti. Kaiken kaikkiaan olemme tehneet yli 70 tämän kaltaista kehityshanketta Suomessa ja ulkomailla, sillä kansainvälistä kokemusta meillä on reilun 10 vuoden ajalta. Ennen kuin syvennymme tarkemmin hallitusten digikyvykkyyksiin, aika moni on kysynyt meiltä, että millaisia projekteja me ollaan sitten tehty. Tässäpä onkin muutama esimerkki lyhyesti. Erään kansainvälisen matkailualan yrityksen hallitus kohtasi haasteita, jossa piti tehdä toisiaan poissulkevia isoja asiakaspalveluun ja erityisesti sen kustannuksiin liittyviä päätöksiä. Mä sitten autoin heitä löytämään tasapainoisen ratkaisun huolellisesti arvioitune seurauksineen. Kun he sitten saivat jalkautettua ne suunnitelmat, heidän mobiilikanavan asiakkaiden tyytyväisyys nousi peräti 300% aiempaan verrattuna, ja liikevaihtoakin tuli vuodessa miljoonia enemmän paremmin toimivan digitaalisen myyntikanavan kautta. Toisessa keississä eräässä suomalaisessa HR-palveluyrityksessä minä kartoitin hallituksen toiminnan ja toin sitten esille heidän toiminnan sekä heikkoudet että vahvuudet. Sitten mä annoin heille konkreettisen tiekartan strategiselle kehittämiselle, josta hallitus toteutti noin 80%. Tämä sitten puolestaan tehosti merkittävästi heidän toimintaansa ja tuotekehitystä seuraavan vuoden aikana. Jätetään nuo muut case-esimerkit seuraavalle kerralle ajan säästämiseksi ja aletaankin seuraavaksi miettimään tarkemmin hallitusten yleisiä haasteita. Taloudellinen epävarmuus ja korkea inflaatio luovat nykyään melkoisia haasteita hallitukselle. Niiden on varmistettava, että yrityksellä on kestävä taloudellinen perusta ja kyky selviytyä epävakaina aikoina. Hallituksen on ohjattava yrityksen kustannusrakennetta sekä investointi- ja hinnoittelupäätöksiä inflaatiopaineiden keskellä, ja teknologiat kuten tekoäly ja data-analyysit voivat auttaa näiden trendien seuraamisessa huomattavasti. Digitalisaatio ja uusien teknologioiden hyödyntäminen mullistavat todella monia toimialoja. Hallitusten on ymmärrettävä teknologian muutosvoimat ja varmistettava, että yrityksellä on kyky hyödyntää uusia mahdollisuuksia ja pysyä kilpailukykyisenä digitaalisella aikakaudella. Muuten edistyneemmät kilpailijat yksinkertaisesti menevät markkinoilla ohi. Kuten monet viime aikojen tietovuotouutiset ovat osoittaneet, kyberturvallisuus ja tietosuoja ovat yhä suurempia riskejä nykypäivänä myös täällä lintukotona pidetyssä Suomessa. Hallitusten velvollisuus on säännöllisesti arvioida näitä uhkia ja varmistaa, että yrityksellä on tehokkaat suojatoimet ja prosessit yrityksen tietoturvan ja asiakkaiden yksityisyyden suojaamiseksi. Osaavan työvoiman saatavuus on monilla aloilla edelleen erittäin haastava. Hallituksen tehtävänä on varmistaa, että yrityksellä on strategia huippuosaajien houkuttelemiseksi, sitouttamiseksi ja kehittämiseksi
sekä muodostaa näkemys tulevien työvoimatarpeiden ennakoimiseksi. Kaikkia näihin saa nykyään erittäin paljon apua digitaalisista ratkaisuista ja alustoista. Nämä avainkysymykset luovat paineita niin teidän kuin muidenkin yritysten hallitukselle punnita niiden vaikutuksia liiketoimintaan. Onnistuakseen hallitusten on kyettävä tarkastelemaan näitä monitahoisesti ja löytämään tasapainoisia ratkaisuja. Milloin olette muuten viimeksi hankkineet puolueettoman analyysin teidän hallituksen digitaalisista valmiuksista? Meidän kaltaiset hallitusneuvojat pystyvät antamaan ulkopuolisen ja tuoreen näkemyksen teidän vahvuuksista. Kun saat konkreettiset digikehitysehdotukset niistä asioista, joita kannattaa kehittää, varmistat, että ainakin teidän hallituksella on riittävät kyvyt johtaa digistrategiaa sekä kehittää sen tietoturva- ja tekoälykyvykkyyksiä. Nykyään on myös erittäin tärkeää, että selkeyttämällä hallitustyöskentelyä te pystytte myös tehostamaan digitaalisten riskien hallintaa teidän organisaatiossa. Lisäksi järjestelmällinen digikyvyn kehittäminen kasvattaa teidän uskottavuutta ja läpinäkyvyyttä, koska se osoittaa vastuullisuutta ja hyvää hallintotapaa, mikä vahvistaa sijoittajien ja osakkaiden luottamusta yritykseen. Digihallitusanalyysissa pitää tarkastella hallituksen toimintaa mahdollisimman kokonaisvaltaisesti. Se sisältää niin hallituksen kokoonpanon ja jäsenten osaamisen digitaalisissa asioissa, kuin myös kuinka hyvin hallituksenne käsittelee digitaalisia teemoja, kuten digistrategiaa, datan hallintaa, kyberturvaa ja tekoälyhyödyntämistä. Tämän lisäksi on tarpeen ymmärtää, miten määrittelette ja seuraatte digistrategiaanne, mikäli sellaista on olemassa, sekä hallinnoitte siihen liittyviä riskejä. On tärkeää myös selvittää, miten hyvin teidän hallitus noudattaa digitaaliseen toimintaan liittyvää sääntelyä ja vastuullisuusvaateita. Toki lisäksi on myös hyvä arvioida, miten te otatte huomioon yrityksen maineen ja kulttuurin kehittämisen nykypäivän digiajassa. Joissain tilanteissa kannattaa myös vielä arvioida teidän toimitusjohtajan ja muiden johtoryhmäläisten digiosaamista ja valmiuksia johtaa digimuutosta käytännössä. Mutta käydään nämä eri fokusalueet vielä tarkemmin läpi siitä näkökulmasta, mitkä asiat niissä ovat erityisen tärkeitä. Hallituksen kokoonpano ja digiosaamisvalmius ovat tärkeitä peruskiviä yrityksenne digitaaliselle menestykselle. Ensinnäkin varmistakaa, että hallituksessanne on riittävää digitaalisen liiketoiminnan ja teknologioiden osaamista. Tämä on elintärkeää, sillä digitalisaatio muuttaa liiketoimintamallia kaikilla toimialoilla. Kun hallituksellanne on vahva digiymmärrys, pystytte tekemään parempia strategisia päätöksiä ja ohjaamaan yritystä oikeaan suuntaan digitaalisessa murroksessa. Lisäksi, koska olette ottaneet mukaan hallituksen kokeneita henkilöitä, hyödyntäkää tehokkaasti hallituksen jäsenten digikompetensseja yrityksen strategian tukemisessa. Pelkkä osaamisen olemassaolo ei riitä, sitä pitää osata käyttää oikein ja myös pyytää käyttöön. Kun hyödynnätte jäsenten digiosaamista tehokkaasti, strategianne on kilpailukykyisempi ja innovatiivisempi. Kolmanneksi, kannattaa määritellä selkeästi hallituksen jäsenten roolit ja odotukset digitaalisen muutoksen suhteen. Kun jokainen jäsen tietää, miten hänen odotetaan kontribuoivan yrityksen digiagendaan, hallitustyöskentely tehostuu ja digitaalisten hankkeiden edistäminen nopeutuu. Näihin asioihin panostamalla hallituksesi on valmiimpi ohjaamaan yritystä digitaalisessa murroksessa. Muista, että digitaalinen transformaatio lähtee ylhäältä. Hallituksen on oltava suunnannäyttäjä tässä muutoksessa. Seuraava digitaalisen menestyksen kannalta tärkeä aihealue on hallituksen kyky käsitellä digitaalisia asioita. Hallituksenne tulee ymmärtää syvällisesti digitalisaation vaikutukset liiketoimintamalleihin ja siitä aiheutuvat muutostarpeet. Kun hallituksella on selkeä käsitys digitalisaation tuomista mahdollisuuksista ja uhista, pystytte tekemään rohkeita, mutta perusteltuja päätöksiä yrityksen tulevaisuuden suunnasta. Hallituksen on myös keskittäytyä riittävästi keskeisiin digitaalisiin teemoihin. Näitä ovat esimerkiksi digistrategia, datan hallinta, kyberturvallisuus ja uusien teknologioiden, kuten tekoälyn hyödyntäminen. Kun nämä aiheet ovat säännöllisesti hallituksen agendalla, yrityksenne pystyy digitaalisen kehityksen kärjessä ja pystyy reagoimaan nopeasti teknologisiin muutoksiin. Viimeisenä kiinnittäkää huomiota hyvin perusasian, eli kokousten laatuun, materiaaliin ja valmistautumiseen, toki tässä kontekstissa erityisesti digiteemojen osalta. Kolmantena teemana digistrategian määrittely ja seuranta ovat keskeisiä hallituksen tehtäviä. Tässä on muutama tärkeä näkökulma, joihin teidän kannattaa kiinnittää huomiota.
Ensinnäkin varmistakaa, että yrityksellänne on selkeä omistajien ja hallituksen tukema digitalisaatiostrategia. Tämä yhteinen näkemys lyö pohjan kaikille digitaaliselle kehitykselle yrityksessänne. Kun strategia on selkeä ja laajasti hyväksytty, se mahdollistaa johdonmukaisen ja tehokkaan digitaalisen transformaation läpi koko organisaation. Toiseksi, hallituksen aktiivinen osallistuminen digistrategian laadintaan ja sen toteuttamisen seurantaan on ensiarvoisen tärkeää. Kun hallitus on tiiviisti mukana prosessissa, se varmistaa, että strategia on linjassa yrityksen kokonaisvision kanssa ja että sen toteutus etenee suunnitellusti. Tämä jatkuva osallistuminen mahdollistaa myös nopeat korjausliikkeet, jos markkinatilanne tai teknologinen kehitys sitä vaatii. Kolmanneksi, kiinnittäkää erityistä huomiota siihen, kuinka hyvin riskien hallintanne kattaa digitaaliset riskit, kuten kyberturvallisuuden. Digitaalisten riskien tehokas hallinta suojelee yritystänne mahdollisilta tietomurroilta, mainehaitoilta ja taloudellisilta tappioilta. Se myös rakentaa luottamusta asiakkaiden ja sidosryhmien keskuudessa, mikä on elintärkeää digitaalisessa liiketoiminnassa. Kun hallitus ottaa aktiivisen roolin näissä asioissa, se luo yritykselle vahvan perustan menestyä digitaalisessa maailmassa. Se mahdollistaa innovaatioiden tehokkaan hyödyntämisen, parantaa kilpailukykyä ja varmistaa, että yritys on valmis kohtaamaan tulevaisuuden digitaaliset haasteet ja mahdollisuudet. Hallituksen ja johdon yhteistyö on avainasemassa yrityksen digimuutoksen onnistumisessa. Tässä on 3 oleellista näkökulmaa, joita kannattaa kyllä miettiä. Ensinnäkin, tarkastelkaa hallituksen ja toimitusjohtajan sekä muun johdon yhteistyötä digikyvykkyyksien kehittämisessä. Toimiva yhteistyö tässä asiassa varmistaa, että yrityksellä on oikeat taidot ja resurssit digitaalisen murroksen läpiviemiseen. Kun hallitus ja johto tekevät saumatonta yhteistyötä, voitte nopeammin tunnistaa haaste sekä osaamiskuilut ja ryhtyä toimiin niiden ratkaisemiseksi. Hallituksen tulee myös sekä tukea että haastaa johtoa riittävästi digimuutoksen toteuttamisessa. Tuki antaa johdolle varmuutta tehdä rohkeita päätöksiä, kun taas rakentava haastaminen auttaa välttämään sudenkuopat ja kirkastamaan strategiaa. Tämä tasapaino tuen ja positiivisen haastamisen välillä johtaa parempiin päätöksiin ja tehokkaampaan digimuutoksen toteutukseen. Kolmanneksi, varmistakaa, että kaikkien osapuolten välillä vallitsee luottamus digiagendalla etenemiseksi. Luottamus on perusta avoimelle kommunikaatiolle ja tehokkaalle päätöksenteolle. Kun luottamus on vahva, voitte käsitellä avoimesti myös vaikeita aiheita ja tehdä nopeita päätöksiä, mikä on elintärkeää nopeasti muuttuvassa digitaalisessa ympäristössä. Panostamalla näihin asioihin saatte nopeampaa päätöksentekoa, tehokkaampaa resurssien käyttöä ja lopulta parempaa kilpailukykyä. Onnistunut digimuutos vaatii aina saumatonta yhteistyötä koko organisaation läpi, ja tämä yhteistyö alkaa hallituksen ja johdon välisestä dynamiikasta. Digitaalinen hallintomalli ja vastuullisuus ovat luotettavan liiketoiminnan kulmakiviä. Hallituksen on ymmärrettävä perusteellisesti vastuunsa digitaalisista riskeistä ja niihin liittyvästä sääntelystä. Tämä ymmärrys luo pohjan tehokkaalle riskien hallinnalle ja säännösten noudattamiselle, mikä puolestaan mahdollistaa yrityksen turvallisen navigoinnin digitaalisessa ympäristössä. Samalla on varmistettava, että vastuunjako ja hallintomalli digitaalisen datan ja järjestelmien osalta on kristallinkirkas. Tämä selkeys tehostaa päätöksentekoa, nopeuttaa reagointia mahdollisiin ongelmatilanteisiin ja varmistaa digitaalisten resurssien tehokkaan käytön ja asianmukaisen suojauksen. Kannattaa myös pohtia sitä, että digitaalinen vastuus ei ole vain säännösten noudattamista. Se on strateginen valinta, joka voi tuoda parhaimmillaan huomattavaa kilpailuetua sekä pienempää riskitasoa. Maine ja kulttuuri ovat kriittisiä menestystekijöitä nykypäivän somekulttuurissa. Digitaalinen murros ja uudet teknologiat ovat mullistaneet tapaamme rakentaa ja ylläpitää yritysten mainetta kuluttajasuuntautuneella tavalla. Hallituksen rooli on keskeinen tässä muutoksessa. Sen tulee aktiivisesti tukea digiosaamisen kehittämistä ja edistää teknologiamyönteistä yrityskulttuuria. Digikyvykkyys ei ole enää vain IT-osaston asia, vaan sen tulee olla olennainen osa koko organisaation DNAta. Tämä koskee myös työnantajakuvaa ja työntekijäkokemusta. Yritykset, jotka onnistuvat integroimaan digikyvykkyyden osaksi brändiään ja työkulttuuriaan, houkuttelevat parhaat osaajat ja pystyvät sitouttamaan heidät paremmin. Hallituksen tehtävä on varmistaa, että yritys ei vain reagoi digitaaliseen murrokseen, vaan on sen eturintamassa.
Tämä tarkoittaa jatkuvaa oppimista, kokeilukulttuuria ja rohkeutta omaksua uusia teknologioita. Samalla on tärkeää huolehtia, että digitaalinen muutos tapahtuu vastuullisesti ja eettisesti kestävällä tavalla. Varoittavana esimerkkinä voidaan mainita Kodak, joka oli aikoinaan valokuvausalan jättiläinen. Yritys ei onnistunut luomaan teknologiamyönteistä kulttuuria eikä sopeutumaan digitaalisen valokuvauksen aikakauteen, vaikka se itse asiassa kehitti ensimmäisen digitaalikameran jo vuonna 1975. Kodakin johto ja hallitus eivät uskoneet digitaalisen valokuvauksen syrjäyttävän perinteistä filmiä, eivätkä he kannustaneet innovaatiokulttuuriin tällä saralla. Tämä johti lopulta yrityksen markkinaosuuden romahtamiseen ja konkurssiin vuonna 2012. Tämän vuoksi on myös tärkeää ymmärtää, että digitaalisen maineen ja yrityskulttuurin rakentaminen ei ole kertaluontoinen projekti, vaan jatkuva prosessi, jossa pitää investoida. Se vaatii hallitukselta jatkuvaa valppautta, oppimishalua ja kykyä ennakoida tulevaisuuden trendejä. Vain näin voidaan varmistaa, että yritys pysyy relevanttina ja menestyy myös tulevaisuudessa. Kuinka sitten saatte selville, mikä on teidän tilanteenne näissä 6 hallituksen teemassa? Kattava ja tehokas prosessi varmistaa, että saadaan kerättyä kaikki syvällinen data hallituksen nykytilasta eri lähteistä. Se voidaan sitten analysoida perinpohjaisesti ja laatia siitä käytännönläheiset kehitysehdotukset. Avain tässä onnistumiseen on prosessin vuorovaikutteisuus, jossa hallitus ja johto ovat tiiviisti mukana. Lopputuloksena on selkeä toimintasuunnitelma tehokkaampaan hallitustyöskentelyyn. Tämä koko prosessi kestää noin 3-6 viikkoa ja toki näitä aikatauluja ja sisältöä voidaan kuitenkin sitten muokata teille sopivaksi ihan teidän tarpeenne mukaan. Jotta tässä webinaarissa esitellyt hallituksen digiteemat eivät jää vain puheen tasolle, me olemme kehittäneet 3 räätälöityä palvelua hallitusten digikyvykkyyksien arviointiin ja kehittämiseen. Hallituksen digi-initiatiivi on tehokas lähtölaukaus digivalmiuksienne arviointiin. Se sisältää kattavan itsearvioinnin kaikille hallituksen jäsenille, minkä pohjalta saatte selkeän raportin vahvuuksistanne ja kehityskohteistanne. Tämä palvelu on erinomainen valinta, jos haluatte nopeasti kartoittaa nykytilanteenne ja saada suosituksia jatkoon. Hallituksen digiloikka puolestaan vie analyysin syvemmälle. Tässä palvelussa haastattelemme puheenjohtajanne ja toimitusjohtajanne keskittyen erityisesti muutoskykyyn, tietoturvaan ja tekoälyyn. Käymme tulokset läpi vuorovaikutteissa nettisessiossa hallituksenne kanssa ja autamme teitä priorisoimaan kehitysehdotukset. Tämä palvelu sopii teille erinomaisesti, jos haluatte perusteellisemman analyysin. Ja viimeisenä hallituksen digihuippu on kattavin digihallitusanalyyspalvelumme. Se sisältää kaiken edellä mainitun lisäksi avainhenkilöiden haastatteluita ja hallituskokousten tarkkailua. Jokainen näistä palveluista on suunniteltu viemään hallituksenne digikyvykkyys seuraavalle tasolle. Ja valitsittepa minkä tahansa, saatte käyttöönne kokemuksemme ja asiantuntemuksemme rahat takaisin takulla. Senpä takia kannattaakin ottaa rohkeasti yhteyttä, jotta voimme jutella tarkemmin, mikä palvelu sopisi parhaiten juuri teidän tarpeisiin. Meiltä löytyy tarvittaessa myös apua toimitusjohtajan digikyvykkyyksien arviointiin. Tässä sivulla on tarkempaa tietoa siitä paketista, joten pysäytä vaikka video tarvittaessa, jos tämä on kiinnostava aihe. Toimitusjohtajan digikompassi on räätälöity palvelu toimitusjohtajan digitaalisten valmiuksien arviointiin ja kehittämiseen, ja se auttaa hallitusta varmistamaan, että yrityksen johdossa on henkilö, jonka digiosaaminen vastaa nykyisiä ja tulevia tarpeita. Tässä on vielä esimerkki näiden palveluiden taustalla olevasta datankerusta ja raportoinnista. Digihallituskyselyssä on parisenkymmentä kysymystä, joihin vastaamiseen menee noin vartti, riippuen siitä, kuinka perusteellisesti vastaa avoimiin kysymyksiin. Tästä me teemme sitten teille raportin, josta näette kaikkien vastausten tarkat tiedot sekä tekstin. Me laskemme teille myös digihallituskyvykkyysluvun, jota voidaan vertailla muihin yrityksiin samalla toimialalla. Ota minun yhteyttä, jos haluat kokeilla tätä kyselyä sekä raportointia itse. Toivottavasti tästä webinaarista on ollut sinulle hyötyä ja juttelemme toki mielellämme näistä asioista kanssasi vielä lisää. Saat parhaiten meihin yhteyttä lähettämällä sähköpostia osoitteeseen janne@bislog.fi tai lähettämällä viestin linkkarin kautta. Kiitos ajastasi ja siunausta päivääsi.